Hyvää huomenta ja tervetuloa mukaan mun päivään. Tämä aamu on alkanut suurin piirtein vartti sitten, eli jos kuulostan väsyneeltä ääneni takia, kun se on tämmönen möree, tiedättekö, aamu möree, kun se ei ole saanut vielä, no okei, olen mä ottanut pienen sipin tästä vitamiinijuomasta, mutta siis muuten se ei ole saanut juurikaan mitään ihmeempää nesteytystä vielä, niin tiedättekö, se on semmoinen aamun käheä. Ja en mä tiedä. Mä ajattelin, että mä otan teidät nyt mukaan pitkästä aikaa maideihin. Mulla on tässä tää kotimekko päällä, kun en vielä tiedä, että mitä pistän päälle. Se on luvannut suht vilposta keliä, niin luultavasti joku viskoosileggingsit ja joku pitkä hihanen mekko. Ehkä se kiedon mekko. En tiedä. Tää on just tätä näin, kun ei oo miettinyt mitään etukäteen. Toki en mä nyt kauheasti mieti vaatetuksia niinku aiemmin, siis niinku edellisenä iltana. Joskus mä saatan miettiä, mutta en kauhean usein, että mennään enemmän fiiliksen pohjalta, varsinkin kun mulla on se paha tapa, että kun minä päätän edellisenä iltana, että okei, mä puen ton päälle, niin sit kun tulee seuraava aamu, niin mun mieleni on muuttunut ihan tyystin. Joo. Mutta tässä nyt tosiaan tekaisin itselleni puuroa, jonka myssään hyvin kivasti sekaisin, koska why not? Siis mulla tulee tosiaan niinku, siis kaurapuuroa, johon mä laitan kuulostaa oikeammalta, niin nökäreen maitorahkaa ja sitten vähän mustikkakeittoa ja ne sekaisin, niin tulee tämmönen oikein hyvän näköinen, tiettäkö, mössö. Mut se on ihan ravitseva, se on ihan hyvä, se on ihan fine. Mä en tiedä, mä en jollakin tavalla jaksas ehkä nytten tänään aamusti syödä mitenkään kauhean ihmeellisemmin, mutta koska mä tiedän, että mä olen kerta lähdössä, niin mun on pakko syödä, koska muuten saattaa tulla vähän huono olo ja näin poispäin, niin ajattelin, että on parempi siis syödä ravitseva aamupala, mikä on mulla siis aina kaurapuuro. Mä oon siis syönyt varmaan teini-iästä, siis mukulasta lähtien, siis kaurapuuroa aamupalaksi, että se ei ole kauheasti muuttunut. Että ainoastaan, jos mä en ole oikein niin kuin menossa minnekään, niin mä saatan täällä kotona ottaa aamupalaksi ihan vain jogurtin ja banaanin. Tai banaanin ja leivän, tai leipä ja jogurtti. Ne joskus vähän vaihtelee. Joskus mä oon ottanut myöskin smoothieta, mutta mä oon myöskin joskus erittäin laiska tekemään sitä kauheasti etukäteen ja näin poispäin, niin tiedättekö, niin ei sitä kauhean usein siis tule tehtyä, mutta et tämä nyt, tämä puuro pikkaisen tuli kuumaksi, niin oli pieniä vaikeuksia saada se tuolta mikrosta pois ilman, että mä poltin näppejäni, mutta niin täytyy antaa tämän tässä näin nyt tekeytyä ja jäähtyä ennen kuin voin sitä syödä ja näin poispäin. Ja sori, jos mun tukka on vähän tämmönen. Mä en oo siis harjannut sitä vielä tälle päivälle. Mä ajattelin, että antaa olla. Ihan tiettäkö, niin mä olisin periaatteessa tullut tähän ihan siis suoraan sängystä. Periaatteessa olisin voinut tulla, tiettäkö, yöpaitasillani ja näin poispäin. Mut sit mä ajattelin, että en mä nyt ehkä jaksa kuunnella yhdenkään nettikiusaajan nipinapinaa siitä, miten minä tulen tähän näin hyvin, no siis semmoisena, mitä he eivät sitten ilmeisesti tekisi. Niin sen takia pistin itselleni vähän vaatetta päälle. En siis lähde tämän näköisenä kuitenkaan tonne kaupungille ulos jossain kohtaa. No tää on muuten hauska.
syödä teidän kanssa aamupalaa. Te olette vähän niin kuin mun kaveri siinä toisella puolella, kun mä syön tässä näin, niin te syötte siinä sitten, no tuskin syötte, mutta voin kuvitella teidät siihen syömässä mun kanssa aamupalaa. Mut joo, tässä näin nyt kuitenkin syön tän aamupalan ja ei kai siinä sit mitään sen ihmeempää, kun sit vaan lähtee tonne, no et mulla on tota sairaalassa aika, niin sinne pitää mennä ja katsotaan millain se sitten menee. Ja sit sen jälkeen mä ajattelen, että mä kävisin ehkä hakemassa torilta mansikoita, kun näin Facebookissa yhden mansikkatuottajan mainoksen, niin kuin, että hänen hintansa noista mansikoista, niin ajattelin, että käyn hakemassa mansikoita. Kas tässä mun päivän asu, ja voin todeta, että oli pikkasen hankaluuksia tämän valinnan suhteen, koska siis mä sovittelin varmaan, mitä, 3-4 eri mekkoa. Että mulla oli esimerkiksi samanvärinen pinkki kainon neulemekko, mitä mä vähän niin kuin ajattelin, että okei, mä haluan pistää sen. Mutta sit mua rupesi järjestämään niin paljon, että kun mulla näkyy noitten urheiluliivien rintaliivit, tai siis tää olkain tästä toiselta puolelta. Ja mä olin vaan niin kuin, että okei, nyt ärsyttää sen verran paljon, että mä en voi laittaa sitä päälle. Mutta mun on pistettävä ihan joku muu. Niin kuin, mikä tahansa muu. Ja sit mä olin vaan niin kuin, kun kattelin tuolla vaatekaapissa, että mulla ei ole mitään päälle pistettävää. Ja sitten bongasin tämän pinkin mekon. Tää on siis Ellokselta. Ja tota, mä olin vaan niin kuin, että okei, tämä voisi toimia, ja sitten kun mä pistin tämän päälle, niin mä totesin, että joo, tämä toimii, mennään tällä. Varsinkin kun mä en nyt oikein tiedä, että kuinka lämmintä tulee olemaan, niin, tai kylmää, niin tällä mennään. Tämä on tällä hetkellä mun valinta, että näin menemme. Nonni. Sairaalalla tuli käytyä ja nyt mä tässä pohdiskelen, että lähdenkö mä kävelemään keskustaan vai menenkö mä vaan bussilla. Että tota, joo, koska siis täällä on vähän synkkää, että mä en nyt tiedä mitä mä tekisin. Että otanko riskin vai enkö ota, koska siis bussi tulisi 5 minuutin päästä, eli se ei olisi sillä tavalla paha, mutta en tiedä. Mutta kuten näette, niin tosi synkkää on. Katsoin myöskin, että tuolla keskustan suunnassa on tosi synkkää. Ja siis se on luvannut tälle päivälle ukkosta ja rankkaa vesisadetta. Niin voipi olla, että minä menen bussilla, koska siis mulla ei ole nyt mitään mahdollisuutta mennä. Mut niin, että mulla ei ole nyt mitään niinku takkia ja tämmöstä. Mä voisin toki myöskin soittaa mun miehelle, että tulee hakemaan. Mutta koska mulla on ajatuksena, että mä haluan käydä torilta hakemassa mansikkaa, koska se on siellä halvemman hintaista kuin muualla, niin sen takia ajattelin, että mä menen sinne, että saa mies sitten vaikka hakea sieltä. No niin, nyt on keskustassa ja mä käyn tuossa Sokoksella, kun on se Eloa kirppis, niin mä ajattelin, että mä käväsen siinä samalla. Vähän ennen kuin täällä rupeaa siis satamaan, hypin, no Sokokselta isosta karhusta Airion kulmaan ja näin poispäin. Siis hypin siis semmosissa kohdissa, missä on jotain suojaa, ettei nyt ihan kastus. Ja sitten mä ilmoitan mun miehelle, että saa tulla hakemaan jostain. Mut hitsit, että toi oli toi citybussi, niin ihan täynnä. Siis yllätyin siitä, että se on muuttunut noin suositukset. Et on siis täynnä, mutta joo. Mut siis tänne on nyt tulossa vähän kattelemaan, että mitä löytyy. Eipä ollut tuolla Eloassa nyt tällä hetkellä mitään meikäläisellä. Mä siis näin heidän Instagramissa yhdet kengät, mutta ne oli kerinyt jo menemään. Et kun mua niinku kiinnosti ne kengät sillä, että olisin voinut ostaa. Mutta
joku oli kerinnyt aikaisemmin. Se oli siis jo vanha postaus, että olisi pitänyt olla melkoinen tuuri, että olisin saanut. Mutta tää rupeaa nyt, hei kuulkaas, piskottelee. Eli kohta varmaan sataa ihan kunnolla. Ei tässä nyt muu auta muuta kuin kävellä eteenpäin. Hennallekin voisi mennä sadesuojaan. Toki siis Henna ei ole paikalla, mutta Hennan toi liikekumppani vai mikä hän nyt on, niin hän on siellä. Eli pääsen ainakin sadesuojaan, jos ei muuta. Mutta et, en tiedä, otanko riskin. Menen torille, jään sinne sitten johonkin katoksen alle odottelemaan. Mut siis tämmönen Porin kävelykatu tässä. Aika hissu. Hissu vielä tälleen 1:30 aikaa päivällä. No ehkä se on toi keli, mitä se on nyt luvannut. Tossa myöskin jyrähti yhdessä kohtaa, mut ei nyt sit sen enempää tullut vielä. No niin, nyt on päässyt torille ja täältä nyt sitten katsomaan, että mitä ottaa. Varmaan tästä. Tossa on nimittäin 2 litraa kympillä, niin varmaan semmoista sitten. Eli mansikkaa. Täältä nei, mutta no niin, ja nyt mulla on sitten 2 litraa mansikkaa, mitä voi sitten herkutella, kun kotiin pääsee. Ja nyt mä yritän mennä mahdollisimman nopeasti, ennen kuin täällä rupeaa tulemaan mitenkään isommin tota vettä. Nimittäin piskottaa sen verran. Niin menen tonne yhteen paikkaan, missä siis mun kyyti hakee minut. Niin tota, tässä yritän olla mahdollisimman nopea ja katsoa, että voin mennä tästä näin. Tää on tätä näin, kun täällä keskustassa menee, niin pitää katsoa ympärilleen. Ja kuten näkyy, niin on synkkää. Todella synkkää. Ja täällä mulla on Hennan kassissa mansikat. Saako ne näytettyä? Tuolta. Mansikat näkyy. Mutta nyt minä jatkan matkaani tänne näin. Kuten kuvasta näkyy, olen saapunut vihdoin ja viimein kotiin. Ja mä ajattelin, että mä näytän nopeasti, mitä mä ostin kaupasta. Nimittäin ostin vähän kaiken näköistä, mutta siis otetaan nyt täältä, kun mulla on siis, laitan reppuun, sit mulla on myöskin kauppakassi, niin näytän monesta paikkaa. Mutta siis ostin, mitä nää on, suolapähkinöitä. Sitten ostin tämmösen Celsius-juoman. Olisin ostanut tota Red Bullin persikkaakin, mutta se oli sen verran korkealla, että mulla ei ollut siis mitään mahdollisuutta saada sitä sieltä, niin se jäi sinne. Sitten mä myöskin ostin, kuten ehkä kuvasta näkyy, niin muutaman siis shampoon. Elikkä tää on ehkä nyt vähän vaikeeta miljoonien kanssa, mutta siis ostin XZ-shampoota mustikassa. Sitten ostin Fruktisin tätä Banana Hair Foodia. Tää on siis ihan hyvä, tai siis itse asiassa nämä 2 yhdessä, että mä pesen muistakseni niin tällä enstiks, sit lopussa tällä, mä pesin siis aina 2 kertaa niin shampoolla hiukset. Niin tää setti on ollut tosi hyvä, että tää pysyy tää tukka semmosena paksuna. Paksuna noitten kanssa, kun joskus on semmoistakin shampoota, mitä mä käytän, niin se jättää niin semmoiseksi ihme liruksi ton hiuksen. Että tää on, niin kuin, tää on tämmönen paksumpi. Ei mulla nyt ole paksua tukkaa, mutta se tuntuu paksummalta ainakin noitten kanssa. Sitten mä bongasin tätä Lumeneen, niin kuin mikä Nordic Hydra Moisture Shampoota, siis tätä uutta shampoota, niin mä ajattelin, että otan testinä nimenomaan tätä niin kuin kosteuttavaa shampoota, koska siinä oli sitten muita, että oliko siinä nyt, että näille värjätyille hiukselle ja oliko siinä joku vielä 3. keino, ihan varma siitä, mutta totesin, että tämä on niinku, tää on niinku parhain. Mut joo, siinä oli repun sisältö. Onpas se nyt taas vaikeeta, pistetään se nyt vaikka tonne. Sitten kaikki nyt tietää, mitä täällä on. Täältä löytyy nimittäin, no nää ei ole kaupasta ostettuja, nämä kävin sieltä torilta hakemassa, eli 2 litraa
suomalaista mansikkaa. Oliko tämä nyt honimerkkistä? Honimerkkistä. Sitten mä ostin myöskin kaupasta sushia lounaaksi sekä vähän herkkuja tuli otettua, eli tämmöisiä pikkumunkkeja, sekä sitten smoothieita varten, koska mä niitä nyt teen tänä päivänä aika paljon, niin ostin mansikkaa. Koska näitä oli tosi vähän, niin ajattelin, että kun menin siitä sopivasti ohitte, niin totesin, että nyt täytyy muistaa ottaa tuota mansikkaa. Mutta siis tämmöiset tuli ostettua, niin kuin minun tuli ostettua kaupasta. Tässä nyt ei ole kaikkia tietenkään kauppatarvikkeita, mutta nämä ovat minun ostokseni. Että nytten ainoat herkut on niin kuin periaatteessa mansikat, suolapähkinät ja sitä minimunkit. No, mutta ei muuta kuin nyt tässä kohtaa täytyy ruveta syömään. Sitten otetaan jälkkäriä ja mietitään sitten, mitä tehdään sen jälkeen. En varmaan mikään kauhean ihmeempää. Paitsi ehkä odotan mahdollisesti ukkosia, koska tuolla jyrähti vähän ennen kuin rupesin kuvaamaan. Niin ehkä siis saamme jossain kohtaa kuunnella ukkosen jyrinää. Ja se olisi vaatteiden vaihto. Tai siis oli. Niin kuin tässä mulla on uusi kotiasu taas. No ei oikeastaan mikään uusi, mutta siis mä nyt vaihdoin tämän, koska tuli vilposampaa tuossa mun pinkissä mekossa, mikä mulla tänään oli tuossa päällä. Ja koska siis tuolla ulkona on ollut, että paistaa, ei paista, sataa, ukkostaa, paistaa. Niin se vaihtelee tosi paljon ja myöskin lämpötilat on heitellyt sen takia. Niin totesin sitten, että pistän hupsarin päälle, koska tämän kanssa nyt on lämpimämpää. Niin, näin. Ja syy, miksi me ollaan nyt täällä makkarissa, on se, että minä pohdiskelen, mitä minä pistän päälle. Koska siis huomenna mä menen rippijuhliin, ihan siis vieraana, en kuvaajana. Niin ja siellä tulee oltua siis koko päivä, tai no puolikas päivää varmastikin, niin mulla on tässä nyt niinku vaatedilemma, että mitä mä pistän päälle. Mä olen korvikset jo vähän niinku kattonut, nimittäin tästä sivusta kun otan, niin mulla on siis nää Desantralta, joka on siis porilainen, niin Desantralta saadut tämmöiset ihanat korvikset. Niin ajattelin siis nämä laittaa korviin, hiukset kiinni. Ehkä nuttura, ehkä ponnari, niin kuin tänne korkealle toi ponnari. Niin tosiaan nämä. Sitten mulla on tuossa pari laukkuu, mitä mä mietin, koska mä haluan saada kännykän sinne sillain, koska noissa mekoissa, mitä mä nyt pohdiskelen huomitteeksi, niin niissä ei ole, jos mä nyt oikein muistan, niin taskuja. Ja yleisesti ottaen mä en tykkää käyttää niin kuin, siis taskuja. Et yleensä täytyy olla reppu tai laukku tai joku kassi, missä mä sitten. Esimerkiksi tässä on tämmönen kauhean iso kengurupussi. Se ei nyt näy kunnolla, mutta siis tää on siis tosi iso. Niin tänne saa hyvin kännykän. Mutta mä en voi tässä vaatetuksessa mennä kyllä rippijuhliin. Mutta mä näytän teille, mitä mulla on siis ajatuksena, että mä laitan, tai siis niin kuin jommankumman valitsen sitten niin päälle, niin voitte nyt itsekin tässä sitten vähän makustella, että kumpi on teistä parempi. Eli mulla on nämä kaksi mekkoa. Tämän pellavamekon mä olen siis teettänyt ja tämän mä olen ostanut Noshilta. Niin tää on siis vähän pidempi, että tää jää pikkasen lyhyemmäksi, mutta kumminkin niinku peittää käsivarret, peittää polvet ja on muutenkin sillä lailla, kun huomenna mun käsittääkseni ei ole kauhean lämmintä, tai siis sillä lailla, että 17 astetta se on luvannut, mutta pilvistä, niin mä ajattelin, että hihaa olisi hyvä olla ja pituskaan ei ole pahitteeksi mekossa, niin jompaa kumpaa nyt näistä sitten pohdiskelen, että kumpi olisi kivempi. Ja noi korvikset sopii siis molempiin väriensä puolesta. Ja sitten tosiaan
mä nyt heitän tohon noin, niin näytän teille laukut. Et oon miettinyt siis tätä pinkkiä furlaa, sopii värinsä puolesta noihin, ja sitten mulle tulee, mä olen niinku kaukaa viisas, niin mä otan itselleni siis kengiksi niin vaaleanpunaiset tennarit, ihan siis sen takia, että jos on kauheasti kävelyä tämän tämmöistä, niin on paljon mukavampi. Plus, että mulla ei ole noihin mekkoihin kumpaankaan siis semmoista kenkää, mikä sopisi. Että kumpaan nyt sitten valitsisi. Niin, ei ole mitään vaaleanpunaisia avokkaita tai tämmöisiä. Sandaalit olisi kyllä, mutta mä jotenkin ajattelisin, että se sandaali ei olisi parhain vaihtoehto. Mutta siis joko tämä pinkki, taikka sitten jompikumpi näistä mustista laukuista. Että joko LV tai sitten Desandran tämä olkalaukku. Et periaatteessa nämä on ehkä paremmat verrattuna tuohon pinkkiin, koska siis nämä on tilavampia. Ja mä tiedän, että näihin mahtuu mun kännykkä. Ja sinne ei siis tarvitse mahtua mitään muuta kuin se puhelin. Mä olen kyllä katsonut, että tuohon pinkkiinkin siis mun kännykkä mahtuu. Mutta se on aika semmonen niinku aika tiukasti siellä sitten, että se ei ole sillä tavalla kauhean hyvä. Niin siinä mielessä jompikumpi näistä olisi niinku parempi. Tämä on tietty tämä, kun tässä ei ole niinku mitään sen ihmeempää koristusta, siis tässä LV:ssä, siis luiskuttonissa, niin tämä voisi olla sillä ihan ok, siis aika niinku plain. Niin että jos niinku miettii vaikkapa nossilaukkua näin, niin kyllähän se niinku menee, mutta sitten taas pinkkikin menee ihan hyvin. Tämä on itse varmaan voisi melkein sanoa, että parhain vaihtoehto. Toki ehkä voi ehkä sillä niin kuin, no en mä tiedä, ei se nyt niin kuin uppoa sinne, katua sinne niin sanotusti. Että sitten jos miettii, katsotaan tätä toinen. Tämä on vähän painava, niin tämä on pikkasen mennyt tämä muovi henkari tuollain vinoon. Sitten jos miettii niin kuin näitä. Niin joo, tää sopii ehkä paremmin ton nossin kanssa. Mutta sitten niinku musta toimii. Tai no musta nyt toimii aina, et eihän siinä nyt mitään. Jaa, tää voisi olla ehkä tämän kanssa kyllä kiva. Että tässä on nyt näitä valintoja, mitä mun täytyy tehdä. Että mikä olisi kivempi, kun mä nyt kuitenkaan en ole noita käyttänyt kauhean paljon. Molemmat menee niin kuin mun mielestä rippijuhlaan tosi mukavasti. Ton, niin kuin toi pellava mekkokin on tommonen juhlavampi, vaikkakin kuitenkin myös arkinen. Mut en tiedä. Tai just tätä, kun mun pitäisi tehdä jotain valintoja ja sit mä oon vaan sillä tavalla, että mun kaapissa ei ole mitään mitä laittaa. Niin Nyt täytyykin miettiä. Mä ehkä, mulla on vähän semmonen aaninki, että mä saatan kyllä kallistua ton noshin puoleen. Se jollakin tavalla ehkä nyt miellyttää mun silmääni tällä hetkellä paremmin, plus että se pinkki sopii myöskin sen kanssa, koska mä jollakin tavalla haluaisin ehkä ottaa ton pinkin laukun, koska on myöskin pinkit tennarit. Niin ne sopis kyllä parhaiten ton kanssa. Voi olla, että mä otan ton nossin. Nyt kun tässä saan teille nyt höpöttää näitä juttuja ja näyttää ja kaikkea, niin kun rupeaa niin kun omassa mielessäkin niin kun sillä kirkastumaan, että joo, kyllä se voisi olla nyt sitten kumminkin tämä. Kun tässä nyt konkreettisesti näytän teille ja samalla vähän niin kun itsellenikin, niin tämä helpottaa mun suurta dilemmaa, että kumman mä otan. Kyllä mä melkein sanoisin, että mä otan varmaan ton nossin. Koska se on pituudeltaskin, no siis molemmat on pituudeltas ihan hyviä, ettei nyt sinänsä, mutta se on ehkä parhain. Mutta katsotaan nyt, mihin mä päädyn. Luultavemmin nossiin. Jokavuotiset petuunia amppelit hommattu ja tässä nää on oikein hyvässä kukassa. Ja itikat heti löysi meikäläisen täältä näin. Mut siis aivan ihania. Näitä meiltä löytyy 2 kappaletta. Mä sain tehtyä julkaisun tonne. Vihdoin ja viimein. Siis julkaisin mun saarnausvideon YouTuben puolelle, missä mä siis saarnaan siitä, että miten jokainen keho erilaisuuksinensa, arpinensa, suonikohjuinensa,
lymfahäiriöidensä, niin kuin, tiettäkö, kaikki saa näkyä. Niin mä siitä olen nyt saarnannut, varsinkin kun kerta niistä on oikeasti hyvä saarnata. Että niin kuin kaikki saa näkyä. Olit sä laiha, olit sä hoikka, olit sä lihava, oli sulla arpia, oli sulla lävistyksiä, mitä tahansa. Kun tuntuu, että kaikki, mikä on pikkasenkin erikoista, niin aiheuttaa jossakin ihmisessä sen semmoisen, että hei kauhea, en halua tuollaista nähdäkään. Niin mä ajattelin, että minkä takia? Niin mä ajattelin, että mun sitten ehkä vähän sillä tavalla, tiedättekö, meni hirne nenään ja halusin tehdä ton videon ja myöskin julkaista sen, koska haluan, niin kuin, että ihmiset, muistakaa, että Suomen kesä on niin lyhyt, että oikeasti niin kuin, että jokainen saa näkyä ja kuulua ja näin poispäin ja silleen, niin julkaisin sen ja paasasin myös samasta asiasta, että tein oman julkaisun myöskin Instagramiin, koska why not, ja myöskin naisten huoneelle, kyllä vain, koska mun mielestä naisten huone on siitä hyvä, että se talottaa niin paljon ihmisiä, niin mä ajattelin, että niin kuin mä sanoin, tästä on hyvä puhua, niin sen takia. Ja nytten mä ajattelin, kun mä olen tätä odottanut jo pitkään, niin mä ajattelin, että syödään muutama mansikka. Varmasti syön vielä tässä siis illalla miehen kanssa. Me myöskin suunnitellaan, että lähdetään jossain kohtaa käymään Reposaaressa vähän kävelemässä ja mä ajattelin, mulla on siis oma idea, mitä mä haluan kuvata teille sieltä Reposaaresta. Mulla on aina kaiken näköisiä suunnitelmia näin poispäin. Nämä ovat pieniä, mutta ihan makeita. Ja mä voin kuvitella Hennan jo siellä kauhistelevan, kun mä vedän kantoinen päivinen. Mansikat. Mä oon aina siis syönyt. Ainoastaan jos on siis jäänyt se varsi, niin, ja se on niinku iso ja tämmönen, niin silloin yleensä poistan, mutta olen laiska enkä poistaja. Se on kantoinen päivinen, koska se on niin, siis se on ihan ok. Se ei maistu miltään, vähän ehkä jää tonne kitalakkeen, mutta ei sekään haittaa. Mut joo. Olen aiheuttanut tänään ihan riittävästi nytten taas mahdollista polemiikkia jonnekin päin. Ja tiedättekö mitä? Tuossa, kun mä olin kaupungilla, niin enhän mä sitä nyt silloin tiennyt. Mutta siis mulle tuli Facebookissa yksi mun seuraajalaitto, kenen mä tiedän, että siis liikkuu eräällä keskustelufoorumilla, jonka nimeä en mainitse, mutta jokainen meistä voi tässä kohtaa niin kuin aavistaa, mistä mä puhun. Mutta kumminkin joo, mun seuraaja laittoi mulle viestiä, että hei, sut on kuvattu tänään. Ja sitten se laittoi sen kuvankin. Niin kuin, mut on siis Porin keskustassa salakuvattu. Asia nyt ei sinänsä haittaa millään tavalla, koska niin kuin siis kun en mä siis tee mitään ihmeellistä, mä vaan kävelen siinä kuvassa. Mut siis mua huvituttaa yleisesti ottaen niin kuin tämä salakuva, koska se on luultavasti sama ihminen, koska se on samassa kohtaa tai samalla alueella otettu, missä mun ilmeisesti näitä aikaisempiakin salakuvauksia on tehty. Niin kuin, mä en vaan ymmärrä, mutta en mä ole niin ihmeellinen ihminen. Ja sitten se paitsi, kun musta löytyy siis videota, musta löytyy kuvia, niin miksi ihmeessä täytyy ottaa vielä jotain hemputtisalakuvia? Niin kuin, ei siinä mitään. Sen kun otatte, niin kuin, en mä tee mitään niin ihmeellistä, että sillä olisi niin kuin, uutisarvoa. Että hämmentelen vaan sitä, että niin kuin, miksi joku näkee vaivaa, mutta okei. Okay. Toisen kautta kyllähän niin kuin julkkiksiakin salakuvataan, mutta no julkkiksi. Mä oon ihan tavallinen ihminen. Ei siinä mitään. Että näin. Hei, kertokaa mulle, tykkäättekö te syödä mansikkaa kesällä? Mä en muuten tänä vuonna tehnyt ollenkaan nyt sitä mun perinteistä synttärimarjakakkua, koska en pitänyt synttäreitä. Mä olin ihan hiljaa vaan. Ai, että näitä vois mässyttää tässä vaikka kuinka paljon. Ja sitten menee väärään kurkkuun.
hyvä viia. Mut joo, mä syön ne muutaman ja lähdetään varmaan sit sen Reposaareen. Varmaan. Koska pitää vielä tehdä kaiken näköistä. Mä mennään ajoissa nukkumaan, koska huomenna täytyy ajoissa herätä, koska rippijuhlat. Sitten lainasin itselleni, kun tuli sinne varauksiin, että nyt olisi haettavissa niin tämä Sarah Maasin uusi Talviyön valtakunta, eli tähän valtakuntasarjaan uusi kirja. Niin minä kävin sen lainaamassa, siis tuossa jo monta päivää sitten. Ja kerkesin ihan muutamia sivuja lukemaan, kunnes sitten tuli muuta, jonka takia en ole tätä ehtinyt sitten taas sen enempää lukemaan, joten kiva. Että mun täytyisi näköjään nyt tehdä elämä sillä tavoin, että ei olisi mitään muita häiriköintejä, että saisin vain keskittyä tämän lukemiseen. Mutta mä luulen, että menee varmaan ensi viikolle, koska tässä on nyt kaikkea muuta semmoista, että ei voi edes esimerkiksi, tiedättekö, niin kuin yölukemista, että ottaa tuosta sohvalta hyvän asennon ja rupeaa yöllä sitten lueskelemaan. Kun minä tykkään kerta aina silloin tällöin valvoskella, niin näin. Mutta tämä on nyt viimeisin kirja, mitä on tullut lainattua ja odotan innolla, että pääsen oikeasti lukemaan tämän niin kuin läpitte. Tultiin käymään täällä Reposaaressa vähän ajelemassa ja tuolla näkyy muuten kaunis sateenkaari ja muutenkin nautiskelemassa tästä meri-ilmasta ja näin poispäin. Mä ajattelin, että mulla on nyt semmoinen ajatus, että mä haluan mennä kuvaamaan tuonne lähemmäs tota pientä aallokkoa ja nauhoittamaan teille, no en tiedä voiko sanoa rentouttavaa meren pauhantaa, tai siis toi on aika tuommoinen ihan suht koht rauhallinen. Mut siis kattokaa tuota revun tulee, kun siis sateenkaarta. Näettekö tuolla sateenkaari? Siellä päin tulee vettä, tietenkin. Mut joo, täällä on tämmönen, siis kattokaa nyt kuinka ihanaa. Otetaan vähän zoomia poispäin, niin näette. Tää on tosiaan Reposaaren takarantaa, kannattaa tulla käymään, jos Porissa päin liikkuu, niin ihastelemaan tätä maisemaa, vaikka ei tässä nyt tämän kummempaa ole kuitenkaan, mutta kuitenkin. Tässä on vähän vesi myöskin korkealla tällä kertaa, mutta ihan kiva. Tuossa on myöskin mun takana, niin Ottakaa. Niin tuossa mun takana on, tai nyt mun edessäni, niin pöytä, että siinä voi esimerkiksi istahtaa syömään joku evä tai käydä hakemassa tuolta Reposaaren salesta jäätelöitä tulla siihen nauttimaan. Tai toki, jos haluaa vaan seistä ja nauttia jätskeistä, niin ihan tähän näin myöskin voi tulla johonkin näihin. Täällä on näitä kiviä, niin istuskelemaan ja nauttimaan tästä maisemasta. Tultiin just äsken Reposaaresta ja nyt olisi sitten tarkoitus laittaa vähän sapuskaa, koska siis rupeaa olemaan nälkä ja mä söin siis, tai me syötiin silloin päivämällä ne, sanokaas nytten sushit, mitä mä olin ostanut, niin ne syötiin niin kuin lounaaksi, vähän myöhäiseksi tosin, melkein voisi olla vähän niin kuin päivällinenkin, mutta joo, nyt olisi kuitenkin tarkoitus ottaa pizzaa ja syödä se tällä vähän niin kuin iltapalaksi. Mut joo, täältä näin nytten pizzaa hakemaan. Älkää välittäkö mun. Ootas, missä se on pizzat? Täällä on pizzat. Täällä. Tulin hakemaan pizzaa. Syömme Tannikala pizzaa, koska siis tämä on mun lemppareja ja ei näköjään mitään muuta. Sitten mulla on myöskin tuolla
Jääkaapissa. Mikäs muukaan kuin Pepsi Maxi. No niin, siinä olisi pizza perjantai. Mutta kuten minä sanoin, niin tässä on kaiken näköistä tekemistä ja touhuamista vielä. Ja huomenna aamulla täytyy käydä hakemassa myöskin kukkanen ja joku onnittelukortti. Niin myöskin aamulle on ihan riittävästi kaiken näköistä tekemistä. Niin mä tässä just pohdiskelin, että kerkeinköhän mä tänään nyt niinku kirjoittelemaan pikkasenkaan eteenpäin, koska mulla olisi nyt oikeastaan paljon kerrottavaa tästä päivästä, niin haluaisin kerätä kirjoittamaan vähän aikaa kirjettä. Mutta sen näkee sitten. Niin, ilta mennyt siihen pisteeseen, että mä olen vihdoin päässyt tähän koneeni ääreen. Mä oon pistänyt Smallvillen tohon noin odottamaan, että mä saan painaa sen playhin. Mä oon kohtian siis kattonut koko siis Smallville siis sarjan, että mulla on ihan viimeiset jaksot enää katsomatta. Ja sit mä ajattelin, että tässä näin vähän aikaa kirjoittelen. Niin kuin kirjoittelin kirjettä, katselen tota Smallvillea kuinkas muutenkaan, koska mulla pitää aina olla jotakin katsottavaa samalla kun kirjoitan. Olen totuttanut itseni nykyään sitten tämmöiseksi. Ollut siis näin jo siis monta vuotta. Ja eipä tässä oikein mitään tämän ihmeempää enää tähän kohtaan iltaa, että pikkuhiljaa valmistaudun yöpuulle ja näin poispäin. Että tämmönen päivä tosiaan taas tällä kertaa. Ei kovinkaan ihmeellinen, mutta kuitenkin kaiken näköistä tapahtunut. Mutta siis minä kiitän ja kuittaan. Eli kiitoksia kun olit päivässä mukana ja nähdään sitten ensi videon parissa. Se olisi moi moi!